liman imeminen ylähengitysteistä. Liman imemisen tarkoituksena on turvata potilaan kaasujen vaihto, kun hengitysteissä on runsaasti eritettä. Ylähengitystiet imetään esimerkiksi silloin, kun potilaan hengitys rohisee ja ilmenee yskimistä. Potilaalla on hengitysvaikeuksia, jotka johtuvat liman kertymisestä ylähengitysteihin. Potilas ei kykene yskimään limaa pois. Potilas on aspiroinut. Potilaalta otetaan yskösnäytteet, jos niitä ei muuten saada. Ylähengitysteiden liman imemiseen tarvittavat välineet. Tehdaspuhtaat suojakäsineet, käsihuuhde, suunenäsuojus, silmäsuoja ja muoviesiliina, keittosuolaliuosta tai steriiliä vettä, kertakäyttöinen muki, tarvittaessa Y-yhdistäjä, steriili kertakäyttöinen imukatetri, pehmeää imukykyistä paperia, kertakäyttöinen ruokaliina tai muu suoja ja varalle kaarimalja, suunhoitovälineet, imulaitteisto. Desinfioi kädet. Esittäydy potilaalle, varmista potilaan henkilöllisyys ja kerro toimenpiteestä. Aukaise imukatetrin suojapaperi ja yhdistä katetri imulaitteistoon. Jätä imukatetrin suojapaperi vielä paikalleen katetrin suojaksi. Laita kertakäyttöiseen mukiin imukatetrin huuhteluvedeksi steriiliä keittosuolaliuosta tai steriiliä vettä. Suojaa potilas eriteroiskeilta. Käynnistä imu. Hoitaja pukee suojaimet. Desinfioi kädet ja pukee tehdaspuhtaat suojakäsineet. Poista imukatetrin suojapaperi. Hengitysteihin vietävään katetrin osaan ei kosketa. Tarkasta imuteho ja imun toimivuus imemällä nestettä kertakäyttömukista, jolloin imukatetri samalla kostuu. Imutehon tulee olla 10-20 kilopaskalia. Pyydä potilasta sulkemaan silmät tai suojaa silmät pehmeällä paperilla. Ylähengitysteistä imettäessä lima poistetaan nialusta, suusta ja sen jälkeen tarvittaessa nenästä uudella imukatetrilla. Vie imukatetri potilaan suuhun ja poskea pitkin edelleen nialuun siten, että imuteho ei ole päällä. Avaa imuteho. Imu saadaan aikaiseksi sulkemalla peukalolla imukatetrin avoin haara. Puhdista jokaisen imukerran jälkeen imukatetri ja imuletku imemällä steriiliä keittosuolaliuosta tai steriiliä vettä. Imun ollessa päällä, vedä imukatetria ulos tasaisesti ja rauhallisesti. Imu saa kestää enintään 10 sekuntia, jotta ei aiheuteta potilaalle hypoksiaa, vaurioiteta limakalvoja tai rasiteta potilasta. Imeminen voidaan tarvittaessa toistaa 20-30 sekunnin kuluttua. Tarkkaile imemisen aikana potilaan hengittämistä sekä mahdollista oksentelua ja yskimistä. Huuhtele imuletkusto imemällä kertakäyttöinen muki tyhjäksi. Laita käytetty imukatetri suojakäsineiden sisään ja irrota imukatetri. Laita suojakäsineet jäteastiaan. Desinfioi kädet. Sulje imulaite ja suojaa imuletkun pää esimerkiksi tehdaspuhtaalla suojakäsineellä. Poista potilaalta suojaimet ja varmista potilaan vointi. Poista suojaimet ja lopuksi desinfioi kädet. Varmista, että imulaitteisto on käyttökunnossa seuraavaa imukertaa varten.
Potilastietoihin kirjataan tehty toimenpide, eritteen laatu, väri ja määrä sekä potilaan vointi toimenpiteen aikana.